Oikein hauskaa iltaa, arvoisa videon katselija. Tällä kertaa ajattelin puhua Microsoftilta tulossa olevasta selaimesta nimeltään Microsoft New Edge. Kyseessähän on siis Googlen Chromiumiin perustuva selain, tai oikeastaan se käyttää sitä selainmoottoria monessa asiassa samoja asioita, mutta Microsoft on poistanut sieltä paljon näitä niin sanottuja Google-riippuvuuksia ja se on myöskin sit sinne lisännyt niitä omiaan, mutta se mikä tästä tekee mielenkiintoisen nyt tästä selaimesta onkin se, että Microsoftin ideana on julkaista tämä selain myös yllättäen Linux-työpöydälle. Ja se olisi ensimmäinen tämmöinen niin kuin oikea verkkoselain, jonka Microsoft julkaisisi Linuxille, eli se olisi aikamoinen juttu. Ja tässä samassa vanavedessähän nyt menee myöskin sit semmoinen huhu, että Officesta olisi tulossa Linux-versio myöskin, eli siitä on jo jonkun näköinen alfa-versio olemassa, millä sitä on päästy vähän testailemaan Linux-työpöydällä, mutta jätetään se toiseen videoon sitten jossain vaiheessa, mutta nyt tästä Edgestä mä haluaisin puhua, koska mä niin kuin itse henkilökohtaisesti pidän tästä hyvin paljon, ja mä harmittaa, että se on vaan Windowsille, mutta ja se tavallaan estää mua sitten käyttämässä tätä enemmänkin, koska mä tietenkin elän Linuxissa, niin se on vähän niin kuin pamer, mutta hei, hieno juttu on se, että tämä on tulossa jossakin vaiheessa, mitään päivämääriä ei ole, mutta tämä tosiaan on tulossa sinne myöskin, ja mä haluaisin tutustua tähän nyt vähän enemmän teidän kanssa, että mä oon nyt jonkun verran tätä käyttänyt tässä, ja oonkin käyttänyt siis varmaan jo, milloin se nyt suunnilleen ensimmäistä kertaa, kun se julkaistiin, Windowsille, niin latasin sieltä sitten sen testiversio. Me voitaisiin katsoa, että missä versiossa me nyt mennään sitten tällä videolla. Me ollaan Kanari-versiossa tietenkin, versio 840513. Tämä on just äsken saanut päivityksen, mutta joo. Mennään sieltä takaisin tähän näin, niin esitellään sitä selainta vähän sen, koska tämä on tosiaan tulos Linuxille, niin jotka haluaa tähän tutustua sitten sielläkin tai odottaa, mutta ainakin osaa sitten vähän navigoida tässä ja näin poispäin. Eli tässä on tämä näiden kotisivu tavallaan, mihin tulee sitten. Tähän ei tule itse asiassa avonaiset välilehdet, vaan tähän ilmoitetaan, tähän tulee eniten käyttämät sivut ja sitten täällä alhaalla niin on MSN Newsista niin uutisia, ja me ei niistä välitetä. Ja me saadaan itse asiassa noi uutisetkin pois. Tässä on tämmöinen, miten me voidaan tätä sivua asetella, mikä on aika hienoa. Me voidaan käyttää tämmöistä, että tämä on suomennettu kohdistettu, niin tässä on jostain syystä, Microsoft nyt haluaa mainostaa itseään, mutta sen varmaan jossain vaiheessa saa poiskin. Sitten tässä on tämä hakupalkki, ja sitten on pelkästään nämä tässä. Itse asiassa tässä on tullut muutos. Onkohan, katsotaas, informatiivinen, informatiivisessa on siis uutiset kaikki. Ja virikkeinen on se, että uutiset piilotetaan, ja sitten on tämä kohdistettu, mistä lähtee tämä hauska taustakuva, Bingin taustakuva pois, tai hyvä taustakuva, ne on aika hyviä. Mutta nämä uutiset on täällä edelleen. Mä en oikeastaan tiedä, koska aikaisemmassa versiossa niin näitä uutisia ei tässä ylimmässä vaihtoehdossa ollut. Että voidaanko me mukauttaa se sillä tavalla, että taustakuva, päivän kuva. Me voidaan myös lisätä näköjään oma kuva siihen, mikä on aika hienoa. Niin kuin huomaatte, niin tämä on nyt päivittynyt, tämä päivittyy koko ajan. Niin sisältö näkyvissä, vain sisältö ei näkyvissä, ei käytössä ollenkaan. Noin, nyt mä saatin se pois. Ja tämä periaatteessa on nyt tämä on vähän niin kuin tämä virikkeinen, mutta ilman sitä uutissyöttöä me saadaan myöskin tämä kuva tähän näin, mikä on tosi mukavaa. Joo, mutta tästä yleensä lähdetään. Ja täällä on tosiaan niin kuin eniten käydyt sivut ja näin ne tähän tulee. Tässä on jotain sivuja, missä mä oon nyt niin kuin täällä ollut, kun mä oon tätä käytellyt. Mä itse asiassa latasin tämmöisen SoundCloud-klientin. Ja kun mä sitten sen latasin, niin
Tämä sitten haluskin ilmoittaa siitä, että Microsoftin Defenderi, eli tämä Smart Screen-ominaisuus, niin se ei nyt sitten toimikaan. Tai siis se tunnistaa, että tässä asennusohjelmassa itsessään olisi jonkun näköistä haittaa. Mä en nyt sitten oikein tiedä, koska se hakee sen kuitenkin GitHubista. Tämän sovelluksen mä tein sinne itse asiassa tällaisen, tähän sovellukseen, niin tein tämmöisen issuen bugiraportin, missä mä kerron siitä, että tämä kyseinen tiedosto melko varmasti falsetaan Windowsin toimesta. Että se ei halua, että mä tallennan tätä. No okei, se ei haittaa hirveästi sinänsä, joo. Tuossa on muuten itse asiassa tämä lataus, tai lataukset, siis mitä mä oon ladannut tiedostoon, niin listautuu oikein nätisti tähän. Ja niin kuin me nähdään täältä, niin me pystytään katsomaan tälleen kategorisesti, että mitä kaikkea täältä on ladattu. Että tässä on esimerkiksi pakattuja tiedostoja, kuvatiedostoja, video, mitä tässä nyt näkyy, ja sitten on kaikki. Tämä on aika hienoa, että ne niinku ihan tekee tämmöisen kunnon niinku, latausmanagerin, downloadmanagerin, niinku, että aika mahtava juttu. Tämäkin on itse asiassa aika uusi ominaisuus, mä en ole näitä ennen tässä huomannutkaan. Voi olla, että ne on siinä ollut, mutta en pakkiinnittänyt huomiota. Joo, siis aika hienoa. Okei, no sitten, mitä mä oon nyt kuullut eräältä Linux-käyttäjältä, joka ei halunnut löytää millään sitä, esimerkiksi miten vaihdetaan oletushakukone. Mullahan ei tässä mitään Bingia ole, mulla on tää ihan niin kuin DuckDuckGo:ssa. Mutta käydäänpäs heti siellä asetuksessa. Nyt me voidaan katsoa kyllä tätä asetukset juttuu muutenkin, mutta kun näkyy, että tää on aika niin kuin hienon näköinen, tää on niin kuin hyvin selkeä. Ja tämä eräs Linux-käyttäjä väitti myöskin sitä, että tämä on kaikkea muuta kuin selkeä. No, täältä voidaan nyt sitten hakea. Haetaan nyt sitten vaikka, että haku. Niin täältä me voidaan nyt sitten etsiä, että miten esimerkiksi tätä hakukonetta muutetaan. Mutta tästä esimerkiksi mä teen osoiterivissä. Mitä hakukonetta käytetään, me voidaan täältä valita. Ja siis tämä on niinku pelkästään, mitä tämä hyödyntää. Että niinku mun mielestä tämä on aivan mahtavaa, että näitä voi muutella ihan niin kuin siis nimenomaan, mikä oletus hakukone on. Ja täällä on valmiina näitä ja sitten tämä myöskin tukee sitä tiedon oikeata siinä kohtaa, kun ollaan jossain hakupalkissa, niin se voi lisätä. Hallitse hakukoneita, täällä mä oon tehnyt erilaisia avainsanoja, millä mä löydän omia juttuja. Ja sitten niitä voi myös poistaa. Esimerkiksi tuosta voidaan Yandex ottaa pois, koska sitä mä en käytä. Se lähti noin pois. Ja miten valitaan sitten oletushakukone, niin se oli siinä aikaisemmassa. Ja täällä tosiaan on, niin kuin, mitä sä haluat käyttää. Tuossa on Bing-suositus. No, se ei ole mulle suositus. Voidaan poistaa Bing myöskin. Että niin kuin, tämä ei mitenkään vaadi, että ne on täällä. Aika hieno juttu. Sitten sinne voi myöskin niin kuin laajennuksien hakukoneita tavallaan voi tukea, että tai tämä tukee, ihan mahtava juttu sekin. Ja siis en mä tiedä, miten tämä nyt tuli niin hirveän vaikeaa löytää. Siis mä vaan kirjoitin tuohon hakuun, jossa sillä löytyi. Ja me voidaan tänne itse asiassa laittaa mitä vaan niin kuin tähän hakuun säällä. Tämä on tosi hyvä ja hyvä hakukone tavallaan tässä itse selaimen asetuksissa. Joo, ei ole vaikea. Sitten on synkronointi. Minä tietenkin synkronoin omat juttuni tänne näin. Ja voidaan muokata profiililla vaikka nimi. Ja niitä voi ilmeisesti, joo, niitä voi lisätä tähän, että profiileja lisää. Ja sitten voi tästä niitä sitten muutella. Ja sitten on myöskin selavieraana, että ei tarvitse käyttää profiileja ollenkaan, jos ei halua. Mutta synkronoinnin takia minäkin tänne olen kirjautunut, että mulla on puhelimessa ja tabletissa myöskin Etsy, ja niin mä tykkään siitä, että asiat synkronoituu. Tästä voidaan nähdä, että mitä se synkronoi tällä hetkellä. Avoimia välilehtiä ei vielä voi, historiaa ei vielä voi. Se on vähän jännä juttu, että mikä siinä jutussa on, että sitä ei löydy. Niin kuin Chromeissahan on, ja Chromiumissa, niin no joo, itse asiassa on Googlen oma synkronointi, se ei liity taas Chromiumiin millään tavalla. Chromiumissa itsessään ei ole synkronointia. Että siihen tarvii niinku tavallaan sisäisen lisäosan sitä varten. Okei, no laajennuksia.
että laajennukset, jos mä nyt asennan tämän toiseen Windows-koneeseen ja toivottavasti pian myös Linux-koneeseen niin, tai käyttöjärjestelmään, niin laajennukset seuraa perässä, kokoelmat seuraa perässä ja mennään niihin kohta. Ja tosiaan, se olisi hienoa kyllä, että tämä historia avoimessa välillä tulee pian, että ne on sitten niinku koko ajan, mulla on aina sama juttu, että missä mä oonkin, niin mua niinku seuraa ne mun omat juttuni mukana. Mutta joo, tämä on vielä periaatteessa beta-vaiheessa tämä koko selain, että odotellaan ihan rauhassa, että annetaan niiden siellä nakerrella tästä vielä parempi. Muita juttuja tämä sitten pystyy, tähän voi laittaa ja sitten tuoda selain, eli mä voin ottaa tuot vaikka Firefoxin ja hakea sieltä jopa salasanat, se antaa hakea. Joo, no mut mä en itse asiassa tähän näin, niin mähän en edes tallenna salasanoja. No muutama tänne on tullut jo, nämä on itse asiassa paikallisten koneiden salasanoja, tuossa on jotain vanhoja juttuja. Mut itse asiassa nämä on muuten tuolta haettu, joo, nämä on tuolta haettu tuolta Firefoxista aikoinaan ja ne nyt sitten näkyy tossakin, mut sille ei ole niin, koska mä käytän sitten Bitwardenia mun salasana managerina, niin sieltä mä tavallaan päivitän, että tähän ei tallennuta mitään erikseen. Maksutietoja, siellä on osoitteita tuommoisia noin, jo ihan perusjuttuja. Nämä kaikki löytyy tästä selaimesta jo. Ja sitten on näitä yksityisyysjuttuja. Eli me voidaan aika pitkälle jo tästä, pelkästään tästä asetuksista voidaan niin kuin hallita sitä, että mitä kaikkea sun selain tavallaan antaa verkkopalveluille tai mitä se suostuu sieltä lataamaan ynnä muut, niin niitä kaikkia voi täältä hallita. Ja sitten tietenkin entistä enemmän, jos sä haluat mennä, niin sitten sä menet sinne niin sanottujen Flaxi-sivuille, että siellä on sitten entistä enemmän asetuksia, missä on vaikka mitä, mutta meidän ei nyt siinä tarvitse mennä. Ulkoasu, kun mulla on 4K, niin mulla on vähän isompana toi perusasetus, eli zoomi, kaikki sivut tulee 110-kertaisena automaattisesti. Näytän suosikkipalkin aina, koska mä haluan, että ne tosiaan on mulla heti näkyvillä, se on niiden suosikkeiden idea. Näytä palautepainike, no semmoista minä en ole halunnut siihen, joo. Eli mä voin lähettää suoraan jonkun bugiraportin, en tiedä, mä en käytä tuota. Ja painiketta, no mulla on muutama ihminen, joka mulla on Skypessä, niin mä tavallaan sit käytän sitä, koska se käyttää Windowsin omaa jakopalvelua tai sovellusta. Fontti, koko keskikokoinen, muuta mukauta. Fontteja täällä on aika paljon, pystyt näitä hallitsemaan. Ihan mahtava juttu. Noista laajennuksista kanssa tämä eräs, johon olen viitannut jo aikaisemmin, eräs Linux-käyttäjä, harmistui kovasti siitä, että tähän ei voi asentaa Chromen ulkoasuja, eli niitä teemejä. Mun mielestä melko naurettavaa. Me nähdään ihan silmällä jo, ettei tämä ole millään tavalla niin kuin täysin saman näköinen edes. Niin miksi olettaa, että ne teemat toimis? Täällä on nyt tumma teema ja vaalea teema. Me ei tarvita enempää. Mun mielestä tämä on ihan tarpeeksi näyttävä. Mä en tarvitse tuonne taustalla mitään kuvia. Toiset tykkää tietenkin ihan siinä. Sitten tietenkin se, että mitä sivuja, vaikka jos ladataan vaikka, niin tavallaan kun mä avaan uuden Essen, niin minkä se voi hakea siihen, vaikka Googlen etusivu, mikä tähän on laitettu. Mikä tähän on nyt jostain syystä laitettu, mutta juu, ei, me käytetään uutta välilehteä ja sitten me ei käytä sitä, mihin jäätiin, koska mä en yleensä halua sillä, että esimerkiksi nyt kun mä oon täällä näin, niin mä en välttämättä halua, että se lataa tämän näin tähän. Mä en tiedä, lähettäisikö se sen jopa uudelleen näin täältä. Tämä on melko tyhmä ominaisuus niin kuin ylipäätänsä selaimissa, että jatka siitä, mihin jäi, niin ei kannata käyttää. Uusi välilehti, me mukautettiin sitä jo. Käyttöoikeuksia, täältä voi päättää. Esteflas, sijaintia kysyy ensiksi. Ihan perusjuttuja. Ne löytyy täältä kaikki. Oletusselaimena, etki on jo oletusselaimena. Lataukset, mihin me, ja sitten se kysyy myös. Nämä on kaikki ihan perusjuttuja. Perheturva on joku semmoinen, mistä mä en tiedä mitään, koska mulla ei sellaista ole. Kielet. No, tänne voidaan
Mulla on suomena oikeinkirjoitus tai niinku tarkistus, mutta se ei oikein näytä vielä toimivan hyvin. Ensisijaiset kielet tarkoittaa lähinnä sitä, että me voidaan vaihtaa kieltä tähän niinku käyttöliittymään. Tulostimet, ei mitään tietoa, koska ei ole, tai on se tuolla nurkassa, mutta mä en käytä. Jatka taustasuojan suorittamista, kun hetki suljetaan. No, tämä mulla ei nyt ole päällä, mutta itse asiassa voisin laittaa sen päälle, kun mä käytän hangoutsia siitä. Nyt ihan testitarkoituksessa, niin mulla on hangouts-laajennus tuossa noin. Niin, palauta-asetukset, me voidaan sieltä tyhjentää tämä puhelin ja muut laitteet. Eli me voidaan synkronoida sillä tavoin, että me voidaan lähettää avoinna oleva sivu suoraan puhelimeen ja päinvastoin puhelimesta myös tänne. Ja sitten tämä ilmeisesti nyt on tämä, mitä me nähdään tässä näin, niin tarkoittaa sitä, että jos sä nyt otat tuohon kuvan tuosta ilmeisesti esellä, niin sitten se ottaa se synkronoinnin automaattisesti käyttöön ja siirtää tavarat, kuten suosikit, salasanat ja osoitteet. Joo, semmoinen asetuksista, mun mielestä on ihan riittävä tässä kohtaa. En mä tiedä, noin asetukset, mä en keksi mitenkään, että miten ne vois olla hankalat navigoida, siis mitä ihmettä. Okei, sitten tästä teemasta vielä, niin onhan tää nyt ihan vallan mainio. Niin kun, mä erotan tästä kyllä heti, niin kun, että mikä mulla on käytössä. Et jotkut sanoo, että ei erota, mutta se johtuu sitten siitä, että tarkista sun näytön kontrasti, koska se saattaa olla, että tämä vaalea ja tämä ei ole tarpeeksi tumma joissakin kontrastisuhteissa, niin sitä kannattaa tsekata, niin siitä osasta pääsee sitten eroon ja erottaa siis sen, että mikä näistä on aktiivisena. Joo. Sitten ominaisuus. Kokoelmat. Mä tykkään tästä erityisen paljon, tästä kokoelmasta. Mä oon tehnyt tälle nyt, täällä on musiikkiaiheisia sivustoja tossa ja videoaiheita. Siellä on pitsuutti YouTube LPR:tä Vimeo. Ja mä kerään näihin kokoelmiin periaatteessa sellaisiin missä mä käyn usein, mutta en niin usein, että ne kerkeäisi tähän niin kuin etusivulle, tähän näin. Kuten esimerkiksi nämä uutiset, niin täällä on paljon uutissivusta, no ei paljon, mutta on muutama tärkeä uutissivusto, mistä mä seuraan. Mulla oli tämä aikaisemmin englanninkielisenä, niin nämä on vielä kaikki, mutta mä voin täältä muuttaa suomen kieleksi nämä vaikka näin. Tämä on ihan mahtava juttu, että nämä ei aikaisemmin ollut vielä mahdollista synkronoida, nyt ne on, niin aivan mahtava juttu. Täällä on mun omat blogit on tässä, ja sitten on jotain, joo mun somet löytyy myöskin täältä. Tämä on aivan mahtava, mä tykkään tästä enemmän, että tietenkin mulla voi olla joku kansio täällä niinku on ihan normaaleissa bookmarkeissa. Eli suosikeissa, mutta tämä on semmoinen niin kuin nopea tapa niin kuin tiettyyn asiaan, niin kuin mä tykkään, että tuo tuossa on. Tosi hieno ominaisuus. Itse asiassa yksi ongelma tässä on aika isokin, hyvin ärsyttävä ongelma. Nämä duplikoituu, nämä suosikit siinä vaiheessa, kun sä synkronoit puhelimen, sit sä tyhjennät jostakin noi bookmarkit ja sit sä pyydät ne tavallaan sieltä synkronointipalveluille takaisin, niin se on jostain syystä kahdentanut. Et siinä on vielä vähän tällaista niinku säätämistä. Meidän pitää muistaa, että on hyvin varhaisessa vaiheessa vielä tää selain. Mutta se on yksi semmoinen asia, mikä kannattaa kiinnittää huomiota. Et silloin kun sä synkronoit tämä, jätä vaan yhteen selaimeen kaikki, ennen kuin sä synkronoit. Eli jos sä jostain syystä irrotat synkronoinnista vaikka yhden laitteen, sitten se tulee takaisin sinne, niin sitten sulla on duplikaatit. Eli ennen kuin sä liität sen sinne synkronointipalvelimelle, ja sä tiedät, että siellä on sun kaikki suosikit ynnä muut,
tyhjennä se sun laite, mikä ei ole siellä synkronointipalvelussa kiinni, niin silloin tätä ongelmaa ei tule, koska silloin se hakee tavallaan vaan niin kuin siitä ensimmäisestä selaimesta koko ajan niitä juttuja ja lisää siihen niitä. Semmoinen vinkki, mutta se varmaan korjataan jossakin vaiheessa. Sitten tämä on ihan kiva, tämä etusivu. Mä vähän rupesin taas pomppimaan näissä, mutta tässä on sää ja sitten tämä haku tietenkin. Mutta tämä haku, mikä mulla on tässä näin, niin tämä itse asiassa on tuo osoiterivi, niin kuin näkyy. Ja tässä on ilmeisesti sekin on bugi. Mutta kun niin jos mä tavallaan haluan käyttää tätä, että tämä on aidosti interaktiivinen, niin silloin se menee vingiin. Ja se on ilmeisesti ihan oikea ja aito puki, että sen kuuluisi mennä tietenkin DuckDuckGo:hun ja näin. Mutta jos mä haluan, että tämä toimii tässä, mä haluan, että tämä on tässä. Ensinnäkin mä haluan tottua siihen, että tämä on tässä. Niin siksi mulla on semmoinen vaihtoehto tässä näin, että se nyt se lähti itse asiassa pois, mutta niin kun mä menen tänne. Tämä on vähän jännä niin kun näkyy, että okei, nyt mä kirjoitan tänne. Mä en tiedä oikeastaan, miksi se lähti siitä pois. Okei, se lähtee noin. Se lähtee tuolla tavalla pois, että jos mä tyhjennän täältä, kun mä kirjoitan täältä tavallaan niin kuin mä haluan. Okei, siinä on, se on ihan aito toiminto. Se katoaa silloin, kun mä kirjoitan. Okei. Joo. Mutta siis se on bugi. Ei se ole sinänsä toiminto. Siis tää on, mä en tiedä, tää on tosi nopea. Nyt kun me mennään tästä jonnekin sivulle, vaikka tänne AMG Ubuntu. Oho, olipas vikkelä. Otetaan vähän vaativampi saitti täältä. Otetaan sitten, jos mennään täältä kokoelmasta. Mennään uutisiin. Otetaan täältä, onko tässä Neovin jossakin? Miksi mä en näe sitä tuossa? Niin, oho, tulipas sekin nopeasti. Ja sitten, niin kuin me nähdään, että tämä tosiaan on vikkelä, tosi itse asiassa tarvitaan puhua siitä. No ei puhutakaan. Joo. Siis siitä, että Office tulee Linuxille, mutta joo, jossakin se on se juttu. Se itse asiassa näytti vielä, että se tuli niin kuin Ubuntulla, testattiin sitä ja näin poispäin. Ehkä. Miksei? Officessa on aivan mahtava oikoluku, niin welcome to Linux ehdottomasti, ja siinä sen. Mutta mitäs mun piti näyttää? Nyt mä unohdin senkin. Mitäs mun piti näyttää? Tässä oli se Sare-ominaisuus, ja niin kuin nähdään, niin se on se oli tuo Windowsin oma juttu. Niin, aivan. Tämä. Eli laajennuksia haetaan ihan täältä niin kuin Chromen omasta, että siinä mielessä niin kuin hyvä juttu kanssa, että on Chromium pohjainen, niin saa päästään näihin moniin erilaisiin laajennuksiin. Täältä nyt voidaan ottaa testiksi vaikka tommonen noin. Ja nyt kun me lisätään sen Chromeen, se nyt lukee vähän hölmösti. Braveihän pystyy sen tekemään sillä tavalla, että siinä lukee, että lisää Braveiin, kun sillä selaimella mennään tänne. Näin, lisää laajennus. Ja sinne ilmestyy. Ja nyt sitten klikataan ja sieltä se sitten toimii niin kuin pitää. Niin kuin nähdään. Ihan kivastihan toi iloinen data tuossa vilkkuu. Joo, juoksenta. Ahaa, se jatkuu tuolla vielä tuolla tavalla, mutta mä nyt sitä. Ja sitten poistaminen tapahtuu samalla tavalla kuin Chromessa. Tällä on myös oma laajennus. Mennään katsoa laajennukset. Näin nähdään. Täällä on myös joo. Storen oma, Microstoren periaatteessa, Microstoren oma laajennus. Sivusto, missä nämä toimii, mutta se nyt on toistaiseksi ihan sama, että mistä sä nämä haet. Että haetko sä nämä tästä vai haetko sä ne tuolta Googlelta. Että kuitenkin aika pitkälle samat sovellukset löytyy ja samat laajennukset. Että en mä ainakaan ole löytänyt niin kuin vielä tarvetta tätä erityisesti käyttää, mutta miksei sitten kun tämä on niin kuin
paremmassa jamassa, niin totta kai sitten siirrytään tähän sitten, miksikäs ei. Varsinkin jos laajennuskehittäjät jaksaa innostua siitä, että ne julkaisee tänne alustalle myöskin. Mä vähän epäilen sitä. Mutta se riippuu ihan siitä, että miten suosittu selain tästä sitten lopulta tulee. Joo. Mennään muuten katsoa Microsoft Edge Insider. Sillähän on ihan omat sivutkin. More platforms. Joka on taas. Linuxia ei vielä mainita. Vielä ei mainita, mutta coming soon. Se on tulossa. Se on tulossa. Että vielä menee jonkun aikaa. Voi että. No. Mutta en mä tiedä. Siis kun Linux-maailma on ottanut tämän uutisen, että etke tulee. Että se tulee Linuxille, niin se on ottanut sen vastaan vähän sillä tavoin, niin kuin, että hehe. Mun mielestä tämä olisi ihan mahtava juttu. Ja just esimerkiksi niin kuin se Office tulee, että nyt kun Microsoftista on tullut semmoinen, niin kuin, se on niin paljon muuttunut. Totta kai sitten nämä asiat, niin kuin, että se ostaa paikkoja tuolta, oliko se nyt Open Source Foundationista vai mistä se nyt oli, Free Softwareista ja muuta. Se ostaa tavallaan niitä paikkoja sieltä ja näin. Mutta kun Microsoft nykyään ei edes ole semmoinen, että se häikäilemättömästi vaan käyttää hyväkseen avointa lähdekoodia, niin kuin esimerkiksi Apple on. Niin Apple ei läheskään lähetä niin paljon koodia tai korjauksia ja muita takaisin avoimeen lähdekoodiin, siis tavallaan niin kuin yhteisöön. Kun sitten taas Microsoftilla ihan oikeasti niin kuin aika paljon tehdään sitä. Mutta sitten, että Microsoftin ilkeätä juttu, että se ostaa GitHubin ja sitten jengi on siellä silleen vähän paniikissa, että mitä tämä tarkoittaa. Ja kun Microsoft ei oikein kerro, se on vähän siinä, että kun se ei oikein vielä kerro niiden niin kuin lopullisesta agendasta. Mutta mitä jos me nähdään jossakin vaiheessa, että niin sanottu Windows 20, niin tulee olemaankin täysin Linux-kernelillä ja Microsoftin vanhat Windows-kernelit niin joutaa romukoppaan. Oishan se uskomatonta, mutta se ei se välttämättä ole. Kun kaikkea tätä toimintaa katsotaan, niin ne ihan oikeasti näyttää uskovan siihen Linuxiin siis. En mä tiedä, onko tällaiset jutut, niin kuin, siis tällä tavalla niin kuin poliittiset asiat, pitääkö sen häiritä niin paljon. Et, niin kuin, mä tykkään kyllä tuosta etkestä niin kuin softana, se on hyvin viimeistelty, hyvin näyttävä. En mä nyt tuossa vielä varmaan kaikkia toimintoja käynyt läpi, mutta siis se on ihan mielettömän kätevä. Siis se on hyvä selaihan tuo on. Ja jos me saadaan se, mä vaan mietin sitä, että miten me saadaan se, kun se tulee Linuxiin, niin mitä ominaisuuksia niitä on täytynyt tavallaan niin kuin poistaa siitä. Siellähän on näitä tietoturvaskanneja ja tällaisia näin, niin ne ehkä joudutaan poistaa, koska Eihän mitään Defendereitä nyt periaatteessa Linuxille löydy. Itse asiassa löytyy. Defenderistä julkaistiin Linuxille versio, mutta se on semmoinen, missä ei ole mitään uita, että se on siis käyttöliittymä, että se on niinku ihan, se on niinku tonne palvelimia ja näin poispäin, mutta siis sitä niinku ei löydy esimerkiksi Ubuntusta, niin. Ja mä veikkaan, että justi tämä, niin se tulee sama deppipaketin ja erityisesti ajateltuna, että se on optimoitu Ubuntulle. Ja sitten sit Ubuntulle ja Kde Neonille ja kaikille Ubuntu-lähtöisille. Debianissa se ei varmaan ihan suoraan toimi, koska riippuvuuksia. Ja niitä ei välttämättä Debian, ainakaan ajantasasia, niin ei välttämättä
vielä toimita omissa repoissaan, mutta sekin nähdään sitten, se nähdään sitten, eiköhän noita haksoreita löydy sen verran tuolta noin, että se saadaan sitten Debianissakin pyörimään, ainakin testingissä varmaankin, joo. Mutta siis, joo, annetaan tälle mahdollisuus, että niin on toikin yksi vaihtoehto lisää, ja miksi vaihtoehdot tulisi väärin? Avoin lähdekoodi, no siis, se perustuu avoimeen lähdekoodiin. Mä en ole itse asiassa ihan varma siitä, että onko se täysin avointa. No ei tietenkään siltä osin justiin, missä tulee näitä Windows-riippuvuuksia, tuskin on, mutta siis siellä on tavallaan yhteisö jo, ja käyttäjät, ja ilmeisesti käyttäjiä kuunnellaan siinä yhteisössä aika hyvin. Siellä on foorumeita, ja siellä devit kyllä vastailee sen, mitä pystyvät ja kerkiivät, mutta et Microsoftin jutut on niin paljon lähtenyt avoimempaan suuntaan, mutta se on vähän se jännä siellä sen luottamuksen suhteen. Mutta vielä toistaiseksi, miksei? Ai niin, hei, mä haluan näyttää vielä yhden asian. Tää on ihan pakollinen juttu, minkä mä haluan näyttää. Mennään tuohon Insiderin etusivulle. Näin. Niin, tää on mahtava juttu. Me mennään tähän valikkoon. Tuolla itse asiassa näkyy kaikkea mun kaiken maailman roskia, mitä muuta löytyy täältä. Miksi muuta löytyy? Wooflog Origin merkki. Ai jaa, se on, joo, okei. Okay. Mutta joo. Asenna tämä sivusto sovelluksena. Se ei teille näy, voi harmi. Mitäs me tehdään? Mitä me tehdään? Korjataan sitä vähän näin. Olisiko se ton verran? Ja näkyykö se nyt? Joo. Asenna tämä sivusto sovelluksena. Tästä nähdään, että mitkä mulla on jo niin sanottuja sovelluksia. Ja nyt kun me tehdään näin, me voidaan antaa sille nimi, sivu, näin. Ja voila, tässä on, laitan tämäkin nyt teidän näkymään, niin tässä on nyt sitten tämä niin kuin sivu, ja se toimii sovelluksena ilman mitään selaimen osoiterivejä tai mitään muutakaan. Että tuosta me nähdään, niin siellä on kyllä tuo refresh-painike löytyy, ja sitten myöskin toimii nämä laajennukset näissä. Mulla on esimerkiksi Gmail, niin toimii tällaisena ikkunana tällä hetkellä, ja mulla on siellä kaikki niin kuin laajennukset toiminnassa, niin se on aivan mahtava juttu. Ja sitten kun mä olen sitä mieltä, että sitä sovellusta ei enää tarvita, mikä mulla tuolla on, niin me mennään sovellusten hallintaan. Ja täältä vaan ruksitaan X pois. Tyhjennä myös tiedot. No, tyhjennetään vaan. No, ja nyt mulla ei sitä enää ole. Ja nämä kaikki, kun mulla on esimerkiksi tuossa noin toi Gmail, niin se on etsen pikakuvake siihen sovellukseen, tai niinku siihen palveluun. Niin, aivan mahtava juttu. Siis, toi on tosi helppo ja hyvin näkyvillä. Ja mä oon tuohon oman panokseni periaatteessa antanut myöskin, koska mä pidin kovaa huutoa siitä, että toi niin kuin jätetään aikoinaan Chromiumiin. Kun puhuttiin siitä, että nämä sovellukset Chromiumissa jätetään ainoastaan Chrome OS:lle. Ja ne poistettiin Windowsista ja Linuxista, niin kuin kummastakin versiosta se poistettiin toi ominaisuus, niin sanottu, onko se nyt PWA-ominaisuus. Niin siitä pidin kiinni, että jättäkää toi kuitenkin, että käyttäjä voi itse tehdä niitä. Ja sitten lupas ne devit siellä, että selvä, että näin tehdään. Niin. En tiedä nyt sitten, niin kuin, että oliko se vain minä, että kyllä se varmaan moni muukin huuteli sen puolesta, sen ominaisuuden puolesta, mutta kyllä jonkun verran tulee sellainen fiilis, että ehkä minä tein jotain hyvää taas tuossa yhteisössä sitten. Mut siis tässä se on hyvin implementoitu mukaan, että se on tuossa niin kuin tosi kätevästi messissä. Vieläkö se saataisiin tähän näin? Mä en itse asiassa ole ihan varma. Saadaankohan me se tähän jo? Otetaan nyt tuosta vaikka tämä mun blogi. En yritä yhtään mainostaa. Käykää tuolla www.granstrom.fi.
Huomasitte, kun sanoin Granström, mutta ei tarvitsisi sanoa, se on Oolla, ikävä kyllä, vielä. Ehkä mä sen öönkin siihen jossain vaiheessa hankin. Mutta joo, onkohan täällä jossain jo semmoinen ominaisuus, että tämä suosikkeihin. Liity ja siirry, ei. Sitä ei vielä ole, mutta tosta me voidaan nähdä se, että mulla on esimerkiksi tästä näin otettu nämä kaikki tämmöiset estot periaatteessa pois, että mä näen niin kuin, miten mun oma sivu, että mulla on kaikki ominaisuudet täällä näkyvillä, mutta mulla ei itse asiassa ole muuten kaikki ominaisuudet täällä näkyvillä vielä, mutta ei se mitään, ei anta se häiritä. Mutta saadaankohan me se tästä? Kun me saatais tähän näin se johonkin, muuten audion pystyy myöskin sit hiljentämään tapikohtaisesti. Et kyllä tämä on ihan niin kuin, tämä on hyvin pitkälle sama niin kuin mikä niin kuin ylipäätänsä Chromium-selaimet on, paitsi nämä, jotka on lähtenyt täysin omille teille, kuten Opera ja Vivaldi, mutta siis Braveit, nyt justi Etset, niin me ollaan hyvin lähellä niin kuin tavallaan sitä basic tai sitä perustasoa, mutta Microsoftin versio on niin kuin tosi mielenkiintoinen siinä mielessä, että niin kuin just ajatellaan Operaa, miten ploatti se on, siis sehän on ihan, siinä on niin paljon kaikkea omaa turhaa taukkaa, mutta vielä toistaiseksi ainakin Microsoftilla ollaan niin kuin aika tässä basicissa ja pidetty tämä käyttöliittymä hyvin yksinkertaisena. Mutta se olisi hienoa, että me saataisiin tähän näin tuo sama kuin täällä asetuksissa oli, että sovellukset ja sitten asennat tämä sivusto sovelluksena, niin se voisi tosiaan olla tässä jossakin. Ja itse asiassa Bravea sen saa tähän näin, tai itse asiassa se tulee tähän. Tähän tulee semmoinen plusmerkki. Ja sitten se plusmerkkiä painetaan, niin se tekee sitten sen pikakuvakkeen siitä. Joo. Mutta tämmönen tuli tästä nyt sitten, että kyllä mä dikkaan tosta ja odotan kovasti sitä Linux-version saapumista ja mielenkiinnolla nimenomaan sitä, että mitä ne on saanut pidettyä tuossa, mitä ominaisuuksia tuossa on ja mitä ei ole. Et katsellaan sitä, mutta siis hei, sovitaan niin, että kaikki on Linuxiin tervetulleita. Näin, täältä tähän.